Oppitunti 1. Tapaamisen suunnittelu. Minusta kuulostaa hyvältä. Mihin aikaan meidän pitäisi mennä ulos syömään? Mitä jos tapaisimme kello 19? Toimiiko se sinulle? Kyllä, se on täydellinen. Se antaa meille tarpeeksi aikaa rentoutua ennen lähtöä. Hienoa. Olen innoissani voidessani kokeilla sitä uutta ravintolaa, josta puhuimme. Minä myös. Olen kuullut hämmästyttäviä asioita heidän ruokalistastaan. On hauskaa kokea yhdessä jotain uutta. Täysin. Rakastan uusien ruokapaikkojen löytämistä. Ja on aina parempi, kun jaat kokemuksesi jonkun erityisen kanssa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Otetaan pari kuvaa, kun olemme siellä. Oppitunti 2. Surun voittaminen. Surullinen oleminen ei tee kenellekään mitään hyvää. On tärkeää löytää tapoja nostaa itseämme. Olen täysin samaa mieltä. Ei ole hyötyä sääliä itseään, se vain pidentää negatiivisuutta. Täsmälleen. Keskittyminen positiivisiin voi todella auttaa muuttamaan ajattelutapaamme. Kyllä. Kyse on asioiden löytämisestä, jotka tuovat meille iloa ja täyttymystä. Ja joskus se tarkoittaa ystävien ottamista tuen saamiseksi. Täysin. Tunteistamme puhuminen voi keventää kantamaamme taakkaa. Lisäksi rakastamamme toiminnan harjoittaminen voi suunnata energiamme johonkin rakentavaan suuntaan. Kyllä. Tehdään yhdessä asioita, jotka tekevät meistä onnellisia. Haluaisin sen. On tärkeää luoda toisiaan tukeva ilmapiiri. Oppitunti 3. Häirintään puuttuminen. Seksuaalinen häirintä on pelottelun ja vallan väärinkäytön muoto, joka aiheuttaa paljon stressiä monille työntekijöille työpaikalla. Kyllä, se on vakava ongelma, jolla voi olla pitkäaikaisia vaikutuksia yksilöihin ja työympäristöön. Täysin. On erittäin tärkeää, että yritykset laativat selkeät käytännöt häirintää vastaan. Ja kunnioituksen ja tuen kulttuurin luominen on välttämätöntä kaikkien hyvinvoinnille. Täsmälleen. Työntekijöiden tulee tuntea olonsa turvalliseksi ja heillä on oltava mahdollisuus puhua. Kyllä, ja koulutus voi lisätä tietoisuutta ja edistää ymmärrystä henkilöstön keskuudessa. Yhdessä voimme ajaa terveellisempää työpaikkaa käsittelemällä näitä asioita avoimesti. Ehdottomasti. On tärkeää luoda ympäristö, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja arvostettu. Jatketaan näitä keskusteluja ja tuetaan niitä, jotka sitä tarvitsevat. Oppitunti 4. Liikkuminen joukkoliikenteessä. Kyllä, automaattinen ääni ilmoittaa jokaisen pysähdyksen, joten et menetä omaasi, mikä on uskomattoman hyödyllistä. Se on upeaa. Se tekee matkustamisesta julkisilla kulkuvälineillä niin paljon helpompaa, eikö? Täysin. Se on loistava ominaisuus erityisesti turisteille, jotka eivät ehkä tunne aluetta. Olen samaa mieltä. Se vie pois paljon stressiä, joka aiheutuu siitä, että pohditaan, missä nousta pois. Lisäksi sen avulla voit rentoutua ja nauttia kyydistä ilman jatkuvaa huolta. Täsmälleen. Pidän siitä, että voin katsoa ulos ikkunasta ja ihailla nähtävyyksiä. Ja jos myöhästyt pysäkiltäsi, voit vain hypätä seuraavalle ja odottaa seuraavaa bussia. Se on totta. Kyse on siitä,
että kokemus on mahdollisimman sujuva kaikille. Muista käyttää joukkoliikennettä, kun tutustumme kaupunkiin yhdessä. Oppitunti 5. Luonnonpuistosuunnitelmat. Se kuulostaa hienolta. Minne meidän pitäisi mennä retkillemme? Mitä jos vierailisit paikallisessa luonnonpuistossa? Se on kaunis paikka nauttia ulkoilmasta. Rakastan sitä ideaa. Raitis ilma ja luonto nostavat aina mieltäni. Täsmälleen. Lisäksi siellä on paljon polkuja kävelyyn ja tutkimiseen. Saatamme jopa havaita paikallisia villieläimiä matkan varrella. Kyllä. On aina jännittävää nähdä eläimiä niiden luonnollisessa elinympäristössä. Pitäisikö meidän pakata piknik nauttiaksemme siellä ollessamme? Täysin. Piknik tekisi päivästä vielä erikoisemman. Suunnitellaan vierailumme tälle viikonlopulle. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen yhdessä. Oppitunti 6. Huonevarustelu. Ymmärrän, että huoneessa on jääkaappi, mutta pahoittelen häiriötä, jos se ei toimi kunnolla. Kiitos, että ilmoitit minulle. Jääkaappi voi olla todella kätevä, varsinkin välipalojen ja juomien pitämiseen viileinä. Kyllä, se on välttämätöntä, jotta vierailumme olisi mukavampaa, eikö niin? Täysin. Kylmien juomien pitäminen käsillä on niin mukavaa, varsinkin pitkän päivän jälkeen. Jos ongelmia ilmenee, voin auttaa sen korjaamisessa tai ehkä tarjota jäähdyttimen. Se olisi hienoa. Arvostan halukkuuttasi auttaa. Se on minun iloni. Haluan varmistaa, että sinulla on miellyttävä oleskelu. Kiitos. On hienoa tietää, että henkilökunta on tarkkaavainen tarpeisiimme. Huolehditaan siitä, että kaikki on järjestetty, jotta voimme nauttia ajastamme täällä. Oppitunti 7. Uusien tapojen sisällyttäminen. Se on upeaa. Aiotko sisällyttää rutiinisi muita tapoja? Kyllä, olen ajatellut lisätä liikuntaa päivittäiseen aikatauluuni. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Säännöllinen liikunta voi todella kohottaa energiatasosi. Olen samaa mieltä. Lisäksi se auttaa parantamaan mielialaa ja yleistä hyvinvointia. Täsmälleen. Millaisia harjoituksia olet ajatellut? Harkitsen joogan ja lenkkeilyn yhdistelmää pitääkseni asioiden kiinnostavana. Kuulostaa tasapainoiselta lähestymistavalta. Jooga voi olla niin rentouttavaa, kun lenkkeily saa sydämen sykkimään. Kyllä, ja uskon, että monipuolisuus pitää minut motivoituneena ja sitoutuneena. Tuetaan toisiamme kuntomatkoillamme, voisi olla hauskaa treenata yhdessä. Oppitunti 8. Aamurutiinit. Miten aloitat päiväsi? Herään, venytän ja keitän kahvia aloittaakseni asiat. Se kuulostaa virkistävältä tavalta aloittaa. Tykkään yleensä meditoida ensin muutaman minuutin ajan. Meditaatio on loistava tapa keskittyä tulevaan päivään. Kyllä, se todella auttaa selventämään mieltäni ja luomaan positiivisen sävyn. Sen jälkeen kahvi on mielestäni elintärkeä energian saamiseksi. Täysin. Lämpimässä kahvikupillisessa aamulla on jotain lohdullista. Onko sinulla suosikki kahvisekoitus tai tyyli? Rakastan hyvää cappuccinoa, se on täydellinen tasapaino espresson ja maidon välillä.
Se kuulostaa herkulliselta. Nautitaan pian yhdessä kahvista. Oppitunti 9. Yleisön sitouttaminen. Kun puhut julkisesti, on tärkeää käyttää huumoria, esittää kysymyksiä ja ylläpitää katsekontaktia kuuntelijoihin. Täysin. Huumori voi keventää tunnelmaa ja saada yleisön tuntemaan olonsa sitoutuneemmaksi. Kyllä, ja kysymysten esittäminen rohkaisee vuorovaikutukseen, mikä tekee kokemuksesta dynaamisemman. Olen täysin samaa mieltä. Se auttaa yleisöä tuntemaan olevansa mukana ja yhteydessä aiheeseen. Katsekontaktin säilyttäminen on myös avainasemassa, se osoittaa luottamusta ja rakentaa luottamusta. Täsmälleen. Se saa kaiuttimen näyttämään lähestyttävämmältä ja suhteellisemmalta. Miten yleensä valmistaudut esitykseen? Harjoittelen mielelläni peilin edessä, jotta saan mukavan synnytykseni. Se on hieno tekniikka. Harjoitellaan yhdessä joskus, voimme antaa palautetta toisillemme. Oppitunti 10. Unelmien kaupunki. New Yorkia kutsutaan usein unelmien kaupungiksi, mutta näyttää siltä, että niin monet ihmiset kamppailevat täällä. Ehdottomasti on kiehtovaa, kuinka paikka, joka on täynnä niin paljon mahdollisuuksia, voi myös ympäröidä niin paljon köyhyyttä. Eikö? Se on kuin kirkkaat valot ja suuret rakennukset varjostavat vaikeuksissa elävien todellisuutta. Kaikesta huolimatta ihmisiä vetää silti kaupungin energia ja eloisuus. Täsmälleen. Jopa ne, jotka eivät haluaisi asua täällä, tuntevat usein yhteyden sen henkeen. Sitä on vaikea selittää, mutta hälinässä on jotain magneettista. Mutta luuletko, että kaupunki tekee tarpeeksi auttaakseen apua tarvitsevia? Se on vaikea kysymys. Ohjelmia on olemassa, mutta monet väittävät, että ne eivät ole riittäviä. Totta, ja vaikka jotkut ihmiset tavoittelevat unelmiaan, toiset vain yrittävät selviytyä päivästä toiseen. Oppitunti 11. Tieto avaa ovia. Tiedätkö, olen ajatellut, että tietämykseni parantaminen voisi avata huomattavasti parempia mahdollisuuksia uralleni. Se on hieno ajattelutapa. Tietojesi laajentaminen ei vain auta sinua ammatillisesti, vaan myös rikastuttaa henkilökohtaista elämääsi. Täsmälleen. Uusien asioiden oppiminen voi johtaa odottamattomiin polkuihin ja kokemuksiin, joita et koskaan uskonut mahdolliseksi. On kiehtovaa, kuinka koulutus voi muuttaa näkökulmaasi ja jopa sosiaalisia piirejäsi. Kyllä, ja uskon, että mitä enemmän opimme, sitä paremmin olemme valmiita vastaamaan eteen tuleviin haasteisiin. Täysin. Lisäksi on motivoivaa ajatella, että jokainen tieto voi olla ponnahduslauta johonkin suurempaan. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on kuin sijoittamista itseesi, ja tuotto voi olla uskomatonta, jos pysyt sitoutuneena. Ja sen kauneus on, että oppiminen voi tapahtua missä tahansa, ei vain luokkahuoneessa. Oikein. Joka hetki on mahdollisuus oppia, olipa kyse sitten matkustamisesta, lukemisesta tai jopa mielenkiintoisista keskusteluista. Oppitunti 12. Taidetta tavallisesta. Hei! Oletko koskaan yrittänyt muuttaa tavallisia materiaaleja taideteoksiksi? Itse asiassa minulla on. On hämmästyttävää, kuinka jokapäiväisistä tavaroista voidaan tehdä jotain kaunista ja merkityksellistä. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä materiaaleja käytit projekteissasi? Olen työskennellyt vanhojen sanomalehtien,
pullonkorkkien ja jopa kangasjätteiden kanssa luodakseni ainutlaatuisia kappaleita. Vau, rakastan tuota ideaa. Se on kuin antaisi toisen elämän asioille, jotka muuten heitettäisiin pois. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa ilmaista luovuutta ja olla samalla ympäristöystävällinen. Voin vain kuvitella, kuinka palkitsevalta tuntuu nähdä jotain kaunista nousevan jostain niin tavallisesta. Se todella on. Ja luomisprosessi on yhtä nautinnollinen kuin lopputuote. Joten mikä on suosikkikappaleesi, jonka olet tehnyt? Oppitunti 13. Ohjeet supermarkettiin. Olen vähän hukassa, voitko auttaa minua selvittämään minne mennä seuraavaksi? Tietenkin. Jos näet supermarketin, seuraava askel on kääntyä oikealle kulmasta. Näen supermarketin nyt. Joten kun käännyn oikealle, mitä minun pitäisi tehdä? Käännyttyäsi oikealle jatka suoraan, kunnes tulet liikennevaloihin. Selvä. Ja sitten käännynkö valoista vasemmalle vai oikealle? Sinun kannattaa kääntyä valojen kohdalta toiselle oikealle suunnataksesi kohti puistoa. Täydellinen. Arvostan apuasi. On aina hyvä saada ohjeita joltakulta, joka tuntee alueen. Ei ongelmaa ollenkaan. On helppo kääntyä ympäri, jos et tunne katuja. Täsmälleen. Yritän aina saada karttaa, mutta joskus on helpompi kysyä. Oppitunti 14. Elämä eläkkeelle siirtymisen jälkeen. Tiedätkö, on kulunut 5 vuotta siitä, kun lopetin kilpatenniksen, ja kaipaan edelleen adrenaliinia. Voin kuvitella. Mutta mitä tapahtui, mikä johti kiireelliseen menettelyysi? No, satunnaisen pelin aikana tunsin yhtäkkiä terävää kipua ja minun piti kiirehtiä sairaalaan. Se kuulostaa pelottavalta. Pystyivätkö he auttamaan sinua heti? Kyllä, onneksi he suorittivat toimenpiteen, joka pelasti henkeni. Se sai minut ajattelemaan kaikkea uudelleen. Se oli varmasti herätys sinulle. Miltä sinusta tuntui kaiken jälkeen? Olin kiitollinen, mutta myös hieman hukassa, kun mietin, mitä tehdä seuraavaksi ilman tennistä. On luonnollista tuntea niin. Siirtyminen voi olla vaikeaa, kun niin suuri osa elämästäsi on päättynyt. Täysin. Nyt yritän pysyä aktiivisena muilla tavoilla, kuten nuorempien pelaajien valmentamisessa. Oppitunti 15. Kylpytuotteita kaikkiin tilaisuuksiin. Olen miettinyt, mitä kylpytuotteita pakkaan matkalleni. Onko sinulla hyviä vinkkejä? Ehdottomasti. On tärkeää ottaa huomioon kohteen ilmasto, kun valitset mitä tuoda. Tuossa on järkeä. Pitäisikö minun keskittyä enemmän ihonhoito- vai hiustuotteisiin? Molemmat ovat tärkeitä, mutta priorisoi tarpeidesi mukaan. Jos se on kuuma, kevyet tuotteet ovat parhaita. Se on fiksu lähestymistapa. Yleensä pakkaan liikaa enkä koskaan käytä puolta tuomistani. Voin samaistua. Se on aina tasapainoilua valmistautumisen ja kevyen pakkaamisen välillä. Ehkä minun pitäisi vain tehdä luettelo varmistaakseni, etten unohda mitään olennaista. Lista on hyvä idea. Se auttaa sinua pysymään järjestyksessä ja ottamaan vain sen, mitä todella tarvitset. Totta. Lisäksi se tekee pakkaamisesta vähemmän stressaavaa, kun sinulla on suunnitelma mielessä. Oppitunti 16. Vilkas Kaakkois-Aasia.
Olen kuullut niin paljon Kaakkois-Aasiasta, se kuulostaa eloisalta ja täynnä elämää. Se todella on. Kulttuuri, ruoka ja ihmiset tekevät siitä unohtumattoman kokemuksen. Mutta entä Etelä-Amerikka? Miten se vertaa? Etelä-Amerikalla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä, rikas historia ja upeita maisemia tutkittavana. Se on kiehtovaa. Onko jotain erityisiä paikkoja, joita suosittelisit jommallakummalla alueella? Kaakkois-Aasiassa et voi missata Thaimaan rantoja. Etelä-Amerikassa Machu Picchu on pakko nähdä. Nuo kuulostavat upeilta. Haluaisin kokea molempien alueiden kauneuden omakohtaisesti. Jokaisella kohteella on oma tunnelmansa, se riippuu todella siitä, millaista seikkailua etsit. Luulen, että nautin molemmista. Kyse on paikalliseen kulttuuriin uppoutumisesta, eikö niin? Oppitunti 17. Innovatiiviset tekniikat kirurgiassa. Luin äskettäin kirurgista, joka leikkasi henkilökohtaisesti 70 nuorta miestä, se on aika vaikuttavaa. Se todella on. Oman tekniikan käyttäminen osoittaa suurta omistautumista ja asiantuntemusta alallaan. Millaisista tekniikoista tässä puhutaan? Hän kehitti menetelmän, joka minimoi palautumisajan ja parantaa tuloksia merkittävästi. Se on kiehtovaa. Tuntuu varmasti palkitsevalta nähdä hänen työnsä myönteinen vaikutus niin moniin elämään. Täysin. Tällaiset innovaatiot voivat muuttaa lääketieteellisten toimenpiteiden maisemaa kokonaan. Ihmettelen, kuinka hän keksi niin tehokkaan menetelmän. Se on vaatinut paljon tutkimusta ja kokeilua. Varmasti. Jatkuva oppiminen ja sopeutuminen ovat avainasemassa lääketieteen ammatissa. On innostavaa nähdä jonkun työntävän rajoja muiden hyödyksi. Oppitunti 18. Akateeminen matka. Kuulin tutkijasta, joka opiskeli Toronton yliopistossa vuosina 1909–1911. Se on merkittävä aika. Mihin hän keskittyi opintojensa aikana? Hän erikoistui varhaisiin lääketieteellisiin käytäntöihin, jotka olivat tuolloin varsin uraauurtavia. On uskomatonta ajatella, kuinka pitkälle lääketiede on edennyt sen jälkeen. Sen jälkeen hän työskenteli Frontierilla soveltaen tietojaan todellisissa olosuhteissa. Sen on täytynyt olla haastava mutta palkitseva kokemus, varsinkin tuolloin. Täysin. On hämmästyttävää nähdä, kuinka pioneerit loivat pohjan nykyaikaiselle lääketieteelle. Heidän panoksensa jätetään usein huomiotta, mutta ne ovat erittäin tärkeitä nykypäivän edistymiselle. Se on muistutus historian merkityksestä tulevaisuutemme muovaamisessa. Oppitunti 19. Paikallisen keittiön suositukset. Suunnittelen matkaani ja haluan varmistaa, että varaan majoitukseni etukäteen. Se on fiksua. Missä aiot yöpyä? En ole vielä varma, mutta haluan olla lähellä hienoa paikallista ruokaa. Onko suosituksia? Ehdottomasti. Etsi paikkoja, jotka tarjoavat aitoja ruokia, se on loistava tapa kokea kulttuuria. Rakastan kokeilla uusia ruokia, erityisesti paikallisia erikoisuuksia. Mitä on pakko kokeilla? Jos olet Kaakkois-Aasiassa, älä missaa katuruokaa, se on herkullista ja monipuolista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. En malta odottaa,
että pääsen maistelemaan kaikkea nuudelista tuoreisiin hedelmiin. Ja muista kysyä paikallisilta heidän suosikkipaikkojaan, he usein tuntevat piilotetut jalokivet. Se on erinomainen neuvo. Varmistan, että keskustelen paikallisten kanssa parhaiden suositusten saamiseksi. Oppitunti 20. Vähän huoltoa vaativat laitokset. Olen harkinnut joidenkin kasvien lisäämistä asuntooni, erityisesti vähän huoltoa vaativia. Se kuulostaa täydelliseltä. Ne voivat todella kirkastaa tilaasi ja parantaa myös ilmanlaatua. Täsmälleen. Haluan jotain, joka näyttää hyvältä, mutta ei vaadi jatkuvaa huomiota. Mehikasvit ovat loistava valinta. Ne ovat joustavia ja niitä on eri muotoisia ja kokoisia. Olen kuullut niistä. Tarvitsevatko he paljon auringonvaloa? Ne viihtyvät kirkkaassa valossa, mutta voivat myös mukautua heikompiin valaistusolosuhteisiin. Se on hienoa tietää. En ole paras pitämään kasveja elossa, joten tämä saattaa toimia minulle. Tulet yllättymään siitä, kuinka helppoa niitä on hoitaa. Älä vain kastele niitä liikaa. Hyvä vinkki. Muistan sen varmasti, kun niitä hankin. Oppitunti 20. Käymisen ymmärtäminen. Olen ollut utelias, kuinka alkoholikäyminen toimii. Se on aika kiehtovaa. Se todella on. Se tapahtuu, kun hiivat tai bakteerit hajottavat sokerit tietyissä nesteissä. Joten, mitä he tarkalleen muuntaa nämä sokerit? Ensisijaisesti ne muuttavat ne alkoholiksi ja hiilidioksidiksi, mikä on välttämätöntä panimossa. Se on mielenkiintoista. En tiennytkään, että prosessi on niin monimutkainen, mutta luonnollinen. Kyllä, se on olennainen osa oluen ja viinin kaltaisten juomien valmistusta. Oikeiden makujen saaminen käymisen aikana vaatii paljon taitoa. Täysin. Eri ainesosat ja tekniikat voivat johtaa hyvin erilaisiin tuloksiin. Ymmärrän, miksi se on sekä taidetta että tiedettä. Oppitunti 22. Valokuvausvinkkejä. Olen harrastanut valokuvausta ja olen kuullut, että valaistus on ratkaisevan tärkeä hyvien kuvien kannalta. Se on ehdottomasti totta. Luonnonvalolla voi olla valtava ero siihen, miten valokuvasi näyttävät. Olen innoissani voidessani yrittää ottaa kuvia ulkona. Kuulostaa hauskalta haasteelta. Se todella on. Tulet huomaamaan, että kultainen hetki juuri ennen auringonlaskua on usein paras aika. Minun on suunniteltava retket tuolle ajalle saadakseni parhaan valaistuksen. Äläkä unohda kokeilla eri näkökulmia, se voi muuttaa näkökulman täysin. Se on hieno pointti. Pidän sen mielessäni sommitellessani kuviani. Mitä enemmän harjoittelet, sitä paremmin huomaat oikeat hetket ja valaistuksen. En malta odottaa, kuinka taitoni kehittyvät omistautuneella vaivalla. Oppitunti 23. Pysy aktiivisena. Nautin myös pyöräilystä ja melonnasta. Ne ovat mahtavia aktiviteetteja pysyä aktiivisena ja pitää hauskaa. Nämä kuulostavat upeilta tavoilta harjoitella. Kuinka usein ehdit tehdä niitä? Pyrin pyöräilemään vähintään 2 viikossa ja rakastan melontaa viikonloppuisin, kun sää on hyvä. Se on hieno rutiini. Onko sinulla suosikkipaikka pyöräillä tai kajakilla? Kyllä, joen lähellä on kaunis polku, joka sopii täydellisesti pyöräilyyn, ja lähellä oleva järvi on ihanteellinen melontaan.
Se kuulostaa ihanalta. Luonnossa olemisen täytyy olla virkistävää harjoittelun aikana. Täysin. Kyse ei ole vain kuntoilusta, se on myös loistava tapa rentoutua ja tyhjentää mieleni. Ymmärrän, miksi nautit siitä niin paljon. Oletko koskaan ajatellut liittyä ryhmään tai kerhoon näitä aktiviteetteja varten? Olen harkinnut sitä. Olisi mukava tavata uusia ihmisiä, joilla on samat kiinnostuksen kohteet. Oppitunti 24. Varusteiden tarkistaminen. Aion ehdottomasti tarkistaa hotellin sijainnin ja mukavuudet ennen varaukseni tekemistä. Se on fiksu liike. Mitä erityisiä mukavuuksia etsit majoituksestasi? Toivon kuntosalia ja ehkä mukavaa uima-allasta rentoutumiseen pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Ne ovat mahtavia vaihtoehtoja. Kuntosali voi auttaa sinua pysymään aktiivisena myös matkoilla. Täsmälleen. Lisäksi uima-allas on täydellinen rentoutumiseen, varsinkin kuumalla säällä. Ehdottomasti. Ja älä unohda tarkistaa, tarjoavatko he aamiaista, se voi säästää aikaa aamulla. Hyvä pointti. Runsas aamiainen on välttämätön nähtävyyksien katseluun. Oikein. Kyse on mukavuudesta ja mukavuudesta, kun olet poissa kotoa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Luen myös joitain arvosteluja saadakseni käsityksen kokonaiskokemuksesta. Oppitunti 25. Maksuista neuvotteleminen. Ymmärrämme pyyntösi ja haluaisin keskustella ennakkomaksun neuvottelemisesta. Se kuulostaa järkevältä. Mitä ehtoja harkitset tälle neuvottelulle? Luulen, että voisimme sopia pienemmästä ennakkosummasta, jos tietyt ehdot täyttyvät myöhemmin. Se voisi toimia. On tärkeää löytää tasapaino, joka hyödyttää molempia osapuolia. Täsmälleen. Joustavuus voi johtaa hedelmällisempään kumppanuuteen. Olen samaa mieltä. Kyse on siitä, että molemmat osapuolet ovat tyytyväisiä järjestelyyn. Oikein. Selvitetään, mitkä ehdot olisivat, jotta voimme selventää odotuksia. Se on hieno idea. Selkeä viestintä auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Täysin. Odotan innolla molempia osapuolia hyödyttävän sopimuksen löytämistä. Oppitunti 26. Palautteen antaminen. Hienoa. Otan mielelläni vastaan palautetta projektista. Ensinnäkin suosittelen otsikoiden käyttöä sisällön järjestämiseksi paremmin. Se tekee lukemisesta paljon helpompaa. Se on upea idea. Selkeät otsikot voivat ohjata lukijaa pääkohtien läpi. Täsmälleen. Se auttaa myös hajottamaan tiedot sulaviin osiin. Otan tämän ehdotuksen mukaan. Mitä muuta minun pitäisi mielestäsi parantaa? Voit ehkä harkita visuaalien lisäämistä, ne voivat lisätä ymmärrystä ja sitoutumista. Hyvä pointti. Visuaalit voivat todella auttaa välittämään monimutkaisia ideoita tehokkaammin. Oikein. Varmista vain, että ne liittyvät läheisesti sisältöön parhaan vaikutuksen saavuttamiseksi. Arvostan oivalluksiasi, ne parantavat varmasti projektin yleistä laatua. Oppitunti 27. Ulkoaktiviteetteihin valmistautuminen. Minun täytyy muistaa pakata hyönteiskarkotetta. En todellakaan halua hyttysten häiritsevän minua.
Se on tärkeä asia, varsinkin jos aiot viettää aikaa ulkona. Täsmälleen. Mikään ei pilaa hyvää vaellusta niin kuin bugien parvi. Oikein. Saatat myös haluta tuoda kevyet vaatteet, jotka peittävät ihosi lisäsuojaaksesi. Tuo on hyvä vinkki. Käytän pitkiä hihoja ja housuja, varsinkin hämärässä. Lisäksi harkitse vaaleiden vaatteiden käyttöä. Ne houkuttelevat vähemmän hyönteisiä. En tiennyt sitä. Muistan sen ehdottomasti pakkaessani. Kyse on valmistautumisesta, jotta voit nauttia täysin ulkona olemisesta ilman häiriötekijöitä. Täysin. Haluan keskittyä luonnon kauneuteen, en tuhoamiseen. Oppitunti 28. Matkustaminen lentokentälle. Lentokentälle saapumisen ei pitäisi kestää kauan, tarkistin liikennepäivitykset. Se on hienoa. Oletko tehnyt tarkistuslistan kaikesta, mitä tarvitset mukaan? Kyllä, minulla on kaikki tarvittavat asiakirjat ja matkatavarani kasassa. Täydellinen. Passi ja mahdolliset liput on aina hyvä tarkistaa. Olen täysin samaa mieltä. Pidän yleensä kaiken järjestyksessä matkalompakossa helpon pääsyn vuoksi. Se on fiksu liike. Se säästää aikaa ja vähentää stressiä, kun olet liikkeellä. Täsmälleen. Asetin myös muistutuksia lähteä aikaisin vain odottamattomien viivästysten varalta. Se on viisas strategia. On parempi saapua ajoissa kuin riskeerata lentosi myöhästyminen. Täysin. Vietän mieluummin ylimääräistä aikaa lentokentällä kuin kiireessä. Oppitunti 29. Vaelluseikkailut. Hei, kuulin sinun rakastavan vaellusta. Miten päädyit siihen? Kyllä, olen aina nauttinut ulkoilusta ja luonnosta tutkimisesta. Se tuo minulle niin paljon iloa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä oli ensimmäinen merkittävä vaelluskokemuksesi? Ensimmäinen iso vaellus oli vuorilla ystäväryhmän kanssa, ja se oli henkeä salpaava. Voin vain kuvitella näkymiä. Oletko kohdannut haasteita matkan varrella? Ehdottomasti. Edessämme oli vaikeita polkuja, mutta saavutuksen tunne teki siitä sen arvoista. Se on inspiroivaa. On hienoa kuulla, kuinka haasteet voivat johtaa palkitseviin kokemuksiin. Täysin. Jokainen vaellus opettaa sinulle jotain uutta, oli kyse sitten luonnosta tai itsestäsi. Haluaisin joskus lähteä kanssasi vaellukselle. Kuulostaa ihanalta seikkailulta. Oppitunti 30. Vaihtoehtojen tutkiminen. Minulle on helppoa avata sähköposteja mielettömästi ja käydä liikkeet läpi. Täsmälleen. On paljon parempi yrittää löytää vaihtoehtoisia lähestymistapoja, jotka pitävät asiat tuoreena. Olen samaa mieltä. Rutiinien muuttaminen voi johtaa tuottavampiin tuloksiin ja parempaan motivaatioon. Oikein. Oletko harkinnut tiettyjen tavoitteiden asettamista sähköpostin hallinnassa? Se on hyvä idea. Voisin priorisoida tärkeät viestit ja vastata niihin ensin. Kyllä, ja ehkä jopa varata tiettyjä aikoja päivän aikana sähköpostisi tarkistamiseen. Näin voin välttää jatkuvan postilaatikkoni tarkistamisen ja keskittyä muihin tehtäviin. Täsmälleen. Kyse on tasapainon luomisesta, joka toimii sinulle ja pitää sinut järjestyksessä.
Kokeilen ehdottomasti, kuulostaa hyvältä tavalta parantaa tuottavuutta.